Eli moi, niin tänään me tehdään, jos kuulette näitä ääniä, niin tuolla niskan, tuolla telkkaria. Mitä sä naurat? Joo, eli mulla on täällä vieraana, kerro sun nimi nyt. Annette. Joo, ja mun nimi on Liisa, jos et ole kattonut jotain videoita. Mutta tänään me tehdään kokkivideo, kyllä. Eka mun kokkivideoista, ja sä tarvitset vettä, kulhoa ja juttu, millä sä sekoitat siis. Kyllä. Siis ekaksi, mitä? Okei, eli kaada eka saa sitä vettä sinne. Ja sitten älä kaada kaikkea, kaada puolella sillistä. Noin. Sitten te sekoitatte. Siitä tulee kiva oikeesti, mä tykkään sekoittaa juttuja. Ootas, mä pidän kiinni. Nyt tuli liikaa vettä. Tuodaan enemmän jauhoa. Okei, nyt täytyy vähän kauemmas mennä kamerasta. Eli tästä vähän nyt tuli liikaa varmaan taikinaa. Ei se haittaa. Tämä on vaikeampaa kuin luulin. Sitten pistetään vettä. No ei nyt oikeesti. Me nyt oikeesti vielä pistetään. Älkää miettikää mikä ääni se oli. Ei, älä! Joo, pistä vähän. Vähän, stop! Koska siinä tulee liikaa. Jatketaan. Mikä toi jättöä? Me ostettiin sen yhdestä LPS-liikasta. Sen paras kauppa, sen myydään kaikkea oikeesti. Ja ne kaikki ollaan tehty itse. Siellä kaupalla. Ja se on niin hienoa. Esimerkiksi tää pohjakin. Katsokaa sitä pohjaa. Se on musta. Niin. Ja se kimaltelee. Mä näytän sitä teille. Eli me tehdään pullia siis. Kyllä. Jos en huomaatte. Kyllä kai. Jos te kuuntelee kuinka kovin toi telkkari käy. Iskä! No niin, mä haluan sekoittaa välillä. Sekoita sitten. Hyi, mun päässä on jauhoa. Hyi. Täytyykö tähän lisää vielä jauhoa? Ei. Koska... Kato nyt, nosta sille juttu ylös. Se on ihan sopiva niin kuin purkkaa melkein. Joo. Ja ihan hyvä. No niin. Sitten. Ai ei voi, oho. Ei voinut varmaan syödä nyt. Mä menen pyyhkiin naamaan. Puhu sä niin kauan tällä. Eli seuraava, tai no voidaan siinä vielä vähän sen tätä sekoittaa. Sittenkin on... Väisti miten? Voisitko väistyä? Ai. Okei, tässä sä tarvii niinku koko mukillista oikeesti, se jää melkein noin paljon yli, koska mä näytän nyt tätä taikinaa, tää on niinku... No. Jäi. Niinpä. Noin paljon. Ja sitten tämä menee kaikki uuniin oikeasti. No. Me tarvitaan vielä lisää jauhoja, koska tosta ei pysty tehdä Pystyy. Eli jo me äsken keskusteltiin, eikö niin? Kyllä. Joo, eli tää menee nyt. Pistäkää se johonkin, missä se voi niinku mennä kullaksi. Nousta. Joo, hei. Mä nyt vien sen. Eli täytyy tässä on vähän jauhoinen, sä voit siivota. Täytyy kohota. Joo, eli sä voit tässä... täytyy siivota. Niin kauan kun mä vien sen. Koska... Siivo jo. Menen. Oi. Kai mestiin. Menitte siivotaan. Mä menen vessaan. Oikeesti, sä voit jäädä tänne niin kauan, kun te tuutte mukaan. Okei.
Eli me tultiin tänne ison keittiöön nytten. Ja me nyt tehdään lattitalle. Nyt me leikataan niistä. Joo, mun kaveri toi lautasen äsken. Tuu tänne sittenkin! Mitä sä nyt niin kovin juoksit? Eli sitten, kun sinulla on tämä. Eli te leikkaatte niinku pikkusia paloja. Koska me ei pistetty sitä vielä uniin. Oikeesti. Ja sitten noista me tehdään palloja. Joo. Ai! Mä otan, oi. Mä otan tosta. Ja tehdään niistä tällaisia, niinku tällaisia. Noin. Sitten vielä. Ei vielä. Mun kaverille pikku hätää. Tässä. Ja sitten vielä viimeinen. Onko se vasta yhden ja mä oon kaikki muut jo tehnyt? Joo. Mä tein hyvin legendaarisen. Joo. Eli sitten nyt me pistetään ne uuniin kaikki. Nyt vieritetään ne sieltä uuniin. Eli me laitetaan ne tommoseen. Ei se ole se, mitä voi pistää niinku uuniin. Tää on pilti. Meillä on toinen pilti. Tänne me pistetään, kun ne on valmiit. Tuu jo. Sinne sitä vieritä. Tuu. Ja tässä nämä meidän kauniit pullot ovat. Oikeasti. Tuoksuu tosi hyvältä. Niinpä. Maistetaanko? Kaipa sitten noin. Keskity. Noin. Nyt se keskittyi. Jee. Otan yhden pullon. Oi, mä pidän tästä. Kyllä mä saan. Syödään samaan aikaan, jos nämä on myrkyllisiä. Koska oikeasti mä näytän, mitä me katsottiin. Me ei tehty omalla resepteillä. Me katsottiin tällaista ihan sika hyvää mahtavaa kirjaa, missä lukee se juttu ihan tässä noin. Ja niin. Se lukee tässä kirjassa. Tää on kokkikirja siis oikeesti. Ja joo. Ai. No, syödään sitten N, Y ja T nyt. Hyvä. Se teissä lätyksi, mutta mä söin jo. Koska se oli hyvä. Ja siis kokeilkaa tätä oikeesti. Nam. Kokeilkaa, se on ihan Kokeilkaa sikahyviä. se löytyy. Ja mä syön 2 ja syöt Se yhden. löytyy tosta alta. Mä syön 2 ja syöt yhden, koska sä oot läski jo. Niin on. Mä oon siis laihiksen. Tässä. Mä otan nämä. Se on vähän vaikea, kun tää on niin pikkuinen. Mutta moikka! Tää on tosi hyvää.